Morjesta. Nyt ois ekonomista etanoliajelua takana semmonen reilu puoli vuotta. Eli nyt ois tilannepäivityksen aika. Multa kysyttiin, että mikä ero on tällä E-Flex Plusalla ja Prolla, niin mä voin pistää tähän nyt näkyviin infopläjäyksen. No eli käytännössä ero on siinä, että sitä pystyy säätämään sitä Prota paremmin ja siihen pystyy kytkemään esimerkiksi seosmittarin tai muuta, mitä nyt haluaakaan siihen kytkeä. Eli se nyt ero siinä pääasiassa on, ja se on huomattavasti kalliimpi, mutta jos on semmonen virittelijä niin kuin minä, niin se voisi olla ihan hyväkin se Pro. Eli tätä E-Flex Plussaakin pystyy säätämään, mutta se on pelkästään kierrosluvun mukaan sitä seosta. Eli se on vähän niin kuin huono. Tai siis suutinten aukioloaikoja pystyy säätämään siis kierrosten mukaan pelkästään, eikä kuormituksen mukaan. Ja sillä Prolla pystyy säätämään kuormituksenkin mukaan sitten, niin se on huomattavasti parempi sitten sen säädön kannalta. Et sillä oli se E-Flex Tuner vai mikä se on se appi tai se ohjelma sitten tietokoneelle tai mitä läppäriä tai tablettia, mitä ikinä käyttääkään, mutta Windows se pitää kumminkin olla. Mut joo, ei siitä nyt sen enempää. Mennään nyt eka näihin ongelmiin, mitä nyt on tullut niin tää reilun puolen vuoden aikana. No ihan ekana alkoi bensapumppu ääntämään. No mä oletin, että sieltä olisi mennyt se bensapumppu nyt sitten hajalle, mutta itse asiassa se oli tämä suodatin, mikä oli aivan tukossa. Eikä niinku, tästä ei niinku näe läpi. Ei ollenkaan, ei puhettakaan. Tämä on siis aivan tukossa. Elikkä se vika oli se, että se kävi kuivana se bensapumppu ja sen takia se äänti, koska tämän suodattimen läpi ei mennyt tarpeeksi vaan bensaa. Joo, että se oli niinku sellainen ongelma ja se on tämmöistä mustaa mönjää. Eli tämä ilmeisesti lähti sieltä tankin pohjalta tai jostakin, niinku liukeni tämmöistä mustaa mönjää sinne. En mä oikein tiedä mitä tämä on, mutta tää niinku sinne jäikin niinku mä oikein sitä tankin pohjaa sieltä vähän jollain pyyhkeästä, niin siihen jäi semmoista mustaa tämmöistä jotain tavaraa sitten siihen kappaleeseenkin. Ruuvimeistili vai miten mä kokeilinkaan. Mut kumminkin. Eli tää kannattaa ottaa huomioon, että bensan suodattimen kannattaa ehkä vaihtaa. Eli tämähän siis oli se, mikä oli siellä tankin sisällä. Tämä suodatin, mutta niitä on semmosia, mikä on siinä bensalinjan väliski. Mut joo, tämä siis oli nyt se eka ongelma. Ja se korjautui ihan vaan sen suodattimen vaiholla, että ei mitään ihmeempää. Sitten toinen ongelma, mikä tuli, eikä se on tämä. Eli tämä osa. Tämä on hohdotusjärjestelmän venttiili. Eli tää päästää ilmaa vaan toiseen suuntaan läpi. Eli no, tämän pitäisi heilua tää tämmönen metalliosa. Mut no, ei oikein heilu. Eli tässä on nyt sellainen juttu, että tämä kerää tuommoista vaaleata mönjää, mitä tuo näkyy nyt tuo sisällä. Ja se jumittaa tämän venttiili. Eli tämähän on tuolla kaasuläpässä, mikä on tuolla. Se on niinku käytännössä, no se on niinku tuolla noin alapuolella. Ja se on niinku tällaisessa asennossa. Eli se on siellä koko ajan vähän vinos näin. Eli tää venttiili on tässä niinku näin perusasennossa. Se on sulettuna. Ja tämä nyt aiheuttaa se ongelma, kun tänne kerääntyy mönjää. Niin se jumittaa tämän venttiili ja tämä ei sitten aukeakaan ollenkaan. Eli tämän on tarkoitus aueta, kun tuolla on alipaine tuolla järjestelmässä. Eli se niinku imaasee tämän auki. Mutta sitten kun se ei pystykään, se pitäisi olla näin kun tämä auto on käynnissä. Mutta se ei olekaan näin, koska se on jumissa. Eli se alipaine ei jaksa imaasta tätä venttiiliä auki.
Ja se aiheuttaa sen homman, että tämä auto ei pysy käynnissä kovin hyvin tyhjäkäynnillä. Eli vaikka risteyksiin tai johonkin pysähtyy, niin tää sammuu melkein aina. No, ihan eka korjaus mulla siihen oli tämmönen, että mä otin koko ton venttiilin pois. No, mut sittenhän tämä auto käy tosi laihalla. Ja siis täällähän on tosi pieni toleranssi tämän sisällä. Siellä on tällainen kappale. Siellä on tosi vähän niinku tavallaan hengitystilaa tuolla noin, niin tämähän menee tukkoon tosi herkästi. Niin kuin tästäkin näkeekin nyt, että se on aika niinku pieni se välys tuolla noin. Ja kun sinne menee vähän jotain mönjää, niin tämähän menee tukkoon tosi herkästi. No, mä ajoin tällä nyt jonkun aikaa näin, mutta se ongelma oli siinä, että tää nyt kävi sitten laihalla tyhjäkäynnillä. Koska tässä on vähän typerästi niin kuin suunniteltu. Tässä on vähän niin kuin suunnitteluvirhe tässä ruohotusjärjestelmässä. Eli tuolla kun on se kaasuläppä, niin se menee niin kaasuläpän sen ympärille, eli molemmille puolille yhdistyy tämä näin. Eli tämä siis käytännössä ohittaa kaasuläpän. Ja se on tuolla samassa, on myös sen vieressä on sitten se tyhjäkäynnin säätö solenoidi, mikä säätää sitä tyhjäkäyntiä sitten. Ja se on se ongelma, kun se ilma menee läpi niin näiden molempien kautta. Eikä sen tyhjäkäynnin säädön kautta ja sitten vielä tämän kautta. Sitten kun täällä olikin isompi hengitysaukko täällä näin, niin sehän kävi sitten laihalla. No, ja tämähän osa siis oli jostain, tämä on Fiatia ja Alfasta, tietenkin tätä on, ja tämä osa oli Pemarista. Eli tämä osa on tosi monessa vehkeessä, ne on just samoja. Eli mullahan on 3 tämmöistä näin, niin mä sen 3. modasin nyt sillä lailla, että mä otin täältä kappaleesta niin paljon pois tästä, kun vaan pystyy ottamaan. Eli jonkun 2 milliä otin tästä pois, niin siellä on huomattavasti enemmän sitä hengitystilaa nyt. Mutta tää toimii kumminkin alipaineen kanssa nyt ihan niin kuin normaalisti. Eli mä tästä vaan rälläköin kyllä viesti. Semmoisen 2 milliä pois. En nyt ihan tuohon rajaan asti, mutta aika paljon sitä otin pois. Sitten lukitushan oli tämmöisellä prikalla, niin mä hitsasin tähän päähän vaan prikan sitten. Tätä vanhaa ei pystynyt käyttämään, kun se oli tuolla niinku, tuo on tommonen ura, niin se oli siellä ja mä en sitä mitenkään saanut tonne laitettua takaisin. Ne oli helpompi tuohon päähän vaan hitsata semmoinen niin. Ja no sen ongelman mä sain korjattua nyt sillä. Eli nyt tää auto toimii aivan. Tyhjäkäynti on vähän, ihan pikkasen laihalla välillä käy, mutta muuten toimii aivan loistavasti. Ja se tyhjäkäynti kyllä korjaantuu aina itsestään sitten normaaliksi. Eli nyt tää on täysin toimiva taas tämä auto tuon etanolin kanssa. Käynnistyvyys tämän kanssa ei ollut mitenkään niinku ongelmallista, että se lähti niinku aina toisella käyntiin talvella. Että se oli niinku tosi hyvä juttu, mutta tässä oli muunkinlainen ongelma talvella. Eli mitä kylmempää oli, niin sitä hitaammin tämä moottori lämpesi. Eli tämä moottori lämpiää tosi hitaasti talvella. Eli kun vertas, tai no tämä on nyt niinku suurin piirtein arvio, mutta mä voin ajaa noin 5 kilometriä pidempään etanolilla, että moottori oli normilämpötilassa. Eli se on aika pitkä matka, se 5 kilometriä. Eli tämä moottori käy huomattavasti viileämpänä tämän etanolin kanssa, mikä on omasta mielestä tosi niinku huomattavakin ero. Ja sen takia talvella kuluu polttoainetta paljon enemmän, koska tämä käy vaan tämä moottori rikkaammalla, kun siinä on se rikastus semmoinen jonkunlainen. Eli seos ei ole se 14,7, vaan se on jotain 14 tai jotakin, mikä sitten pikkuhiljaa lähenee se 14,7 sitten niin kuin
kun moottori lämpötila nousee. Eli se oli niinku semmoinen omasta mielestä aika merkittäväkin huomio. Ei se nyt periaatteessa haittaa, kesällä ei varsinkaan ole haittaa, mutta talvella se vähän niinku lisää sitä kulutusta sitten, mikä ei ole taas toisaalta niinku hyvä asia. Ja mä tähän vaihoin kerran jo öljyt etukäteen. Eli ne öljyt oli myös tosi pahaan kuntoon. Ne oli ihan niin kuin, no vähintäänkin 10 tonni ajetun näköiset. Vaikka mä olin tällä ajanut jotain 5000 kilometriä tai jotakin. Eli sieltä vaan lähti jotain moskaa aika paljonkin sieltä. Eli tavallaan se etanoli pesi sitä moottoria jollakin lailla enemmän mitä aikaisemmin bensalla. Niin sen mä tein, ei välttämättä olisi tarvinnut tehdä, mutta mä vaihoin ne öljyt kumminkin joka tapauksessa etukäteen. Ja no sitten me päästään siihen, että onko tullut säästöä bensa vs etanoli. No mä voin sanoa suoraan, että ei ole tullut minkäännäköistä säästöä. Ja se nyt johtuu siitä, koska lähin etanolitankkausasema mua tästä on 40 kilometrin päässä. Eli se hyöty, mikä tästä nyt on tullut, niin se on lähtenyt sen ajomatkan takia, minkä mä joudun ajaa, kun mä käyn tankkaamassa. Eli mä olisin saanut pikkasen voittoa kyllä tässä näin, jos mä niin asuisin lähempänä etanolin tankkauspistettä. Tuohon tuli justiin tuohon mun lähimmälle tankkauspisteelle yksi uusi säiliö, mutta se olikin löpöä. Mä toivoin jo, että se olisi tullut etanolia siihen niin, mutta se olikin polttoöljyä sitten. Vähän kyllä harmitti, mutta no, joo, semmoista. Mut joo, ei siis, tällä ei välttämättä, tällä etanolimuunnossarjalla niin saa mitään taloudellista hyötyä. Koska sen etanolin hinta, se on aika niin kuin vakio ollut nyt talvellakin, mutta bensahinta vaihtelee tosi paljon. Eli käytännössä aina kun bensa olisi ollut halvempaa kuin 1,7 euroa per litra, niin olisi ollut halvempaa tankata suoraan sitä bensaa kuin etanolia. Mutta no mä tankkasin kumminkin etanolia sitten aina, vaikka mä hävisin siinä aina. Ihan vaan koska mä voin. Ja no ihan senkin takia, että tässä on huomattavasti enemmän tehoa etanolilla tässä autossa, koska tätä on nyt jonkun verran viritetty. Siellä näkyy, ei tiedä näettekö, mutta siellä on remmiahdinta ja kaiken näköistä. Niin tässä on huomattavasti enemmän tehoa etanolilla kuin bensalla. Siis huomattavasti. Ja sen takia tästä meni kytkinkin jo. Kytki alkoi luistaa, kun on niin paljon enemmän vääntöä. Joo, että jos on virjetty auto, niin sitä voi etanolista saada niinku huomattavankin hyödy. Mut joo, tämmöistä nyt tällä kertaa, että joo, säästöjä ei ole tullut, mutta onhan tällä nyt ollut ihan mukava ajella kumminkin tuolla etanolilla. Mutta joo, ei tällä kertaa tämä enempää. Morjens!